tuli Pasunan soolo. Joo. Huikkatauko. Joku pasko. Tuli Pasunan soolo. Mulla taas käydä pieni. Kävikö pieni? Joo, kyllä mä voin myös. Mulle se voidaan ottaa anteeksi. Joo, pääsi joku semmoinen. Tuhnu. Ryyttö on Ei ihan hän kuin voi mitään, kun saapiini. mennä näin niinku ja me en pystynyt pidättämään. Eikö se Ryyttö on ihan kuin saapiini. Minä vaan. Sellainen vaan, Vai? että Nähdä sua sain. Muistan nuoruudessani. Olet sellainen vaan, joka nähdä mä saan. Vaan nuoruuden takaisin saa. Aina on aikaa, mut koskaan et muuttua saa. Aikaa, mutta aikaa. Sä koskaan Koskaan et muuttua saa.